Hei kaikille katsojille! Tässä videossa perehdymme teollisiin palveluihin ja niiden erityispiirteisiin, teollisten palvelujen hyötyihin ja tutustutaan tähän teemaan myös käytännön esimerkin kautta. Minun nimi on Janne Pekkala ja toimin päämuotoilijana Muotoilukeskus Muovassa. Määritelmällisesti teolliset palvelut ovat yritysasiakkaan tarpeita täyttäviä ja sille lisäarvoa tuottavia toimintoja, jotka kytkeytyvät teknologiaan, prosessiin tai tuotteeseen, ja joita voidaan tarpeen mukaan toistaa ja joilla tavoitellaan liiketoimintahyötyjä. Esimerkkejä teollisista palveluista ovat asiakkaan laitekantaan kohdennettu huolto, kunnossapito, analyysit, diagnostiikka, varaosapalvelut, suunnittelupalvelut, tekninen konsultointi tai vaikka neuvonta. Tai esimerkiksi laitevuokraus, asennuspalvelut tai varastointipalvelut. Teollisten palveluiden yhteydessä puhutaan myös palvelujen tuotteistamisesta, palvelujen paketoinnista tai palvelutuotteesta. Näillä kaikilla tarkoitetaan suurin piirtein samaa asiaa, eli sellaista pyrkimystä konseptoida se palvelu niin pitkälle, että palvelua voidaan toistaa samankaltaisena tilanteesta ja asiakkaasta toiseen. Palvelujen paketointi edellyttää, että palvelua tarjoava yritys kehittää palveluja päämäärätietoisesti, sekä olemassa olevia palveluja että uusia palveluja. Ja palvelukehityksen onkin nähty olevan pääpiirteissään samankaltaista kuin tuotekehitys, vaikka eroavaisuuksiakin löytyy. Näistä kehitysasioista lisää sitten seuraavassa osassa. Eräs palvelukehittämisen keskeisimmistä kyvykkyyksistä onkin asiakkaan osallistaminen palvelukehitykseen, ja tähän palvelumuotoilulla on paljon tarjottavaa. Millaisia palveluita yrityksen sitten kannattaa kehittää? Sellaisia tietysti, joista asiakas on valmis maksamaan ja niiden toteuttaminen on yrityksen kannalta järkevää. Mutta kaikki asiakkaat eivät halua samanlaista tai samantasoista palvelua. Riippuu tapauksesta, miten tärkeä asiakkaalle on omistaa ja hallinnoida sitä laitetta tai ylipäänsä tuotantovälineitä itse. Kirjallisuus on tunnistanut teollisiin palveluihin liittyen 3 erilaista asiakastyyppiä, joista kukin odottaa valmistajalta eriasteista tukea ja palvelua. Vasemmanpuoleinen tyyppi haluaa tehdä asiat itse ja tarvitsee vähän jos ollenkaan palveluita. Tällainen tyyppi voisi esimerkiksi odottaa varaosapalvelua, mutta haluaa huolehtia laitteen huollosta itse. Keskimmäinen tyyppi on halukas tekemään asiat yhdessä laitetoimittajan kanssa. Tällainen tyyppi voi esimerkiksi haluta hoitaa päivittäiset operaatiot itse, mutta haluaa laitetoimittajan osallistumaan esimerkiksi suurempiin huoltoihin tai toiminnan kehittämiseen. Oikean puolen tyyppi puolesta on valmis siihen, että tämä valmistaja tai laitetoimittaja ottaa hoitaakseen merkittävän osan sen laitteen toiminnasta tai siihen liittyvistä prosesseista. Asiakas esimerkiksi maksaa vain tuloksesta. Kun puhutaan kuluttajapalveluista, niin siellä palveluostaja, maksaja ja käyttäjä on yleensä ihan sama henkilö. Ja teollisten palveluiden tapauksessa asiakkaina onkin yritykset, joissa useammat eri henkilöt osallistuvat palveluhankintaan ja käyttöön. Niinpä teollisia palveluita kehitettäessä on hyvä pohtia, ketkä siellä asiakkaan päässä tyypillisesti arvioivat ja tulevat käyttämään ratkaisua. On usein sellainen tilanne, jossa hankinnoista päättää ja maksamiseen hyväksyy eri henkilö kuin prosessin omistaja, kuten tuotantopäällikkö, ja sitten varsinaiset käyttäjät. Ja ihmisillä näissä rooleissa voi kaikilla olla erilaiset odotukset ja tarpeet koskien palvelua. Esimerkiksi maksajan mielenkiinto kohdistuu yleensä hankintahintaan. Tuotantopäällikön ensisijaisena huolena voi olla laitteen kapasiteetti, ja hänen pitää tasapainoilla maksajan ja lattiatason työn vaatimusten kanssa. Varsinaiset käyttäjät, operaattorit tulevat kohtaamaan hankitun palvelun vahvuudet ja heikkoudet käytännön tasolla, ja ratkaisun pitäisi puhutella näistä jokaista. Sitten palvelun asiakasarvo tarkoittaa asiakkaan palvelusta saaman hyötyjen ja sen aiheuttamien uhrausten suhdetta. Kuvassa näkyvää taulukkoa voi käyttää esimerkiksi, kun kiteytetään palveluarvoa. Hyödyt on tässä jaettu 3 eri tyyppiin:
taloudellisiin, käytännöllisiin ja emotionaalisiin, ja sitten uhraukset ovat tuolla samassa laarissa. Taloudellisia hyötyjä syntyy, kun palvelu auttaa asiakasta joko säästämään rahaa tai kasvattamaan liiketoimintaansa. Esimerkiksi auditointipalvelulla ja tarvekartoituksella tuotetaan tietoa investointipäätösten pohjaksi. Käytännölliset hyödyt konkretisoituvat käytännön työssä. Esimerkiksi käyttöönoton sujuvuus ja toiminnan nopea palautuminen vikatilanteista palvelun avulla ovat käytännöllisiä hyötyjä. Entäs emotionaaliset hyödyt sitten? Näitä painotetaan erityisesti kuluttajatuotteiden ja palveluiden kehittämisessä, mutta myös teollisissa palveluissa niillä voi olla merkittävä rooli. Oman kokemuksen perusteella sanoisin, että tärkeimpiä tunteita tai niin sanottuja tavoitekokemuksia teollisissa palveluissa on, että se palvelu tuottaa sille asiakkaalle mielenrauhaa, turvallisuutta ja varmuutta siitä, että ollaan valittu juuri meidän tarpeisiin sopiva ratkaisu. Käytännön tasolla esimerkiksi aina saatavilla oleva käyttötuki takaa mielenrauhaa tai että iso tunnettu brändi voi herättää luottamusta. No sitten asiakas joutuu tekemään uhrauksia, kuten maksamaan palvelusta. Palveluhankinnassa voi olla muitakin hankaluuksia. Monille yrityksille palveluhankinta voi olla jotain uutta, outoa, ja erilaisten palvelujen ja palvelun tarjoajien vertailu ja valinta saattaa tuottaa päävaivaa. Ja on hyvä muistaa, että asiakasarvo voi olla erilainen kussakin roolissa toimivalle henkilölle, kuten edeltävässä slaidissa puhuttiin. Tämä on syytä ottaa huomioon, kun mietitään myyntiargumentteja. No esimerkiksi hyötyjen muuttaminen numeroiksi konkretisoi ja tekee ne hyödyt helpommin ymmärrettäväksi. Ja toinen tapa helpottaa palvelumyyntiä on osoittaa case-esimerkkien kautta, miten palvelun hyödyt ovat konkretisoituneet. Sitten katsotaan esimerkin kautta, minkälainen laitevalmistajan palveluvalikoima voi olla. Kyseessä on trukkivalmistaja Rokla. Tämä esimerkki tosiaan kuvaa Roklan tilannetta vuonna 2018. Sen jälkeen näitä trukkien valmistukseen ja palvelumyyntiin liittyviä toimintoja on myyty eteenpäin ja Rokla on itse asiassa siirtynyt jo historiaan nimenä. Trukkien nimet on nykyään Mitsubishi Forklifts ja näitä trukkeja ja palveluita myy yritys nimeltä Logisnext Finland Oy. Palvelutarjontaan on tullut tämän myötä pieniä muutoksia, mutta katsotaan niitä myöhemmin tarkemmin. Eli vuonna 2018 Rokla oli jakanut liiketoimintansa niin, että Rokla Oy keskittyi kehittämään ja valmistamaan itse trukkeja ja Rokla Solutions puolestaan myi näitä trukkeja ja tarjosi trukkialan palveluja. Rokla Solutions siis vastaa trukkien myynnistä. He myyvät sekä uusia että vanhoja trukkeja ja tarjolla on myös vuokrauspalvelu. Tarjolla on runsaasti erilaisia vaihtoehtoja huoltoon ja ylläpitoon. Esimerkiksi helpdesk, määräaikaishuollot huolto-ohjelmien mukaan ja korjauspalvelut. Erikseen myydään palveluna huoltoa paikan päällä asiakkaan tiloissa ja lupausta trukin saattamisesta kuntoon yhdessä päivässä. Sitten on mielenkiintoisena palveluna nämä trukkien kunto- ja turvallisuustarkastukset sekä haarukkatestaukset. Näitä nostimia säätää erityiset lait, jotka määräävät, että nostin ja siirtolaitteet tulee määräaikaistarkastaa käyttöönoton ja merkittävän korjaustyön yhteydessä ja sen vielä lisäksi joka vuosi erikseen. Tällaisen tarkastuksen voi tehdä hommaan sertifioitu henkilö, joka voi myös olla tosiaan se laitteen valmistaja. Tässähän tarve palvelulle tulee lain määräämänä. Sitten trukin käyttämiseen liittyviä palveluita on erilaiset kartoitukset ja selvitykset, kuten kalustokartoitus, turvallisuustarkastus ja sisälogistiikkaselvitys. Ja näiden tarkoituksena on tehostaa sitä asiakkaiden trukkien käyttöä ja sitä varastotoimintaa
ja varmistaa, että kalusto vastaa tarkoitustaan ja että homma toimii turvallisesti. Toinen tärkeä palvelutyyppi on käytön seuraaminen ja raportointi. Tuolla mainitaan Abot-raportointipalvelu ja mobiilisovellus. Niiden avulla voidaan seurata trukkien käyttöä ja saatetaan päästä kiinni sellaisiin tilanteisiin, jossa ilmenee ongelmia tai kaluston vajaakäyttöä. No, koulutuspalvelut on myös varsin laajoja. Siellä on trukin kuljettajakoulutusta, työturvallisuuskorttia, henkilönostin koulutusta ja niin edelleen. Ja Rokla tarjoaa näitä palveluita asiakkaalleen eri tasoilla. Ja tämä on tyypillistä palveluille, että asiakkaan annetaan valita sellainen tietty palvelutaso, joka sopii asiakkaalle. Tämä varmaankin helpottaa myyntiä, koska tasot tavallaan kokoaa yhteen kaikki eri palvelut ja asiakkaan on helppo ymmärtää palvelujen kokonaisuus yhtenä tasona, jonka hän ostaa. Tyypillisesti jostain syystä tasoja on 3, kuten tässäkin. Perustason sopimukseen kuuluu tietyllä hintalapulla määräaikaishuollot sekä vuosittaiset tarkastukset ja saatavilla on huolto- ja korjauspalvelut. Extended-tasolla Rokla vastaa kiinteään hintaan asiakkaan laitekannan ylläpidosta. Ideana tässä on se, että asiakkaan ei tarvitse enää huolehtia trokkien toimintakunnosta, vaan saa keskittyä omaan ydinbisnekseensä. Premium-palvelussa Rokla ottaa haltuun trukkien ylläpidon lisäksi varsinaisen työn, jota trukeilla tehdään, eli varaston ja muun tavaran siirtelyn. Ja tässä heillä on mainittu kumppanina sellainen yritys kuin Alfa Rock. Kun näitä kaikkia palveluita tarkastelee, niin tämä voi jakaa 4 eri tyyppiä asiakkaan tarpeen mukaan. Vasemmanpuolimmainen asiakas on kiinnostunut vain trukeista ja kaiken muun he hoitavat itsenäisesti. Heille Rokla myy uusia trukkeja. Toiset asiakkaat tarvitsevat perustason huollon ja korjauspalvelun sen trukin lisäksi. Eli heille Rokla tukee sitä trukin käyttöä palveluilla. Kolmas tyyppi haluaa kehittää sisälogistiikkaansa yhdessä Roklan kanssa, ja heille Rokla lupaa toiminnan kehittämistä palvelujensa kautta. Ja 4. tasolla tulee sitten kyseeseen koko varaston toiminnan pyörittäminen asiakkaan puolesta. Toisin sanoen tämä Roklan palveluvalikoima taitaa kattaa kaikki ne asiakastyypit, joista aikaisemmin puhuttiin. Mutta kuten alussa mainitsin, niin tämä oli tilanne vuonna 2018. Ja tällä hetkellä näitä palveluita tarjoaa Logisnext Finland, ja valikoima on pääosin samanlainen kuin tässä on esitetty. Mutta yksi merkittävä poikkeus siellä on. Kuvassa näkyvää 4. tyyppiä ei ole enää tarjolla, vaan aiempi kumppani Alfa Rock tarjoaa itsenäisesti tätä palvelua. Jos pohditaan syytä tämän kehityksen takana, että tuo 4. tyyppi on tippunut pois, niin mä olen itse huomannut, että tällaisia 4. tason palvelumalleja, jossa se tuotevalmistaja ottaisi merkittävän osan asiakkaan operaatiosta haltuunsa, niin niitä on vähän. Ja siinä mielessä on ymmärrettävää, että varaston pyörittäminen on toimintana varsin kaukana trukkien valmistamisesta. Se on varmaan aivan erilaista liiketoimintaa. Lähempänä trukkien valmistusta on sen sijaan esimerkiksi laitteen ylläpitoon liittyvät toiminnot, joita tosiaan Logisnext Finland edelleen tarjoaa. No katsotaan vielä lopuksi, että miten Roklan palveluvalikoima vastaa trukin elinkaarta asiakkaan silmin. Kun ollaan hankkimassa kalustoa, Rokla täällä oikeassa yläkulmassa, missä lukee investoinnin suunnittelu, niin Rokla tarjoaa selvityksiä sen tarpeen tarkentamiseksi sekä erilaisia rahoitusvaihtoehtoja. Tarjolla on erilaisia koulutuksia, tärkeimpänä tietysti käyttökoulutukset.
Varsinaista käyttöä tuetaan ylläpitopalveluilla ja turvallisuutta lisäävillä palveluilla. Käytön tehostamista varten on tarjolla erilaisia seuranta- ja raportointipalveluja sekä analyysipalveluja, esimerkiksi asiakkaan toiminnan automatisointia silmällä pitäen. Kun laite tulee elinkaarensa loppupäähän, Rokla ei ainakaan mainitse tähän liittyviä palveluja. Tosin se vuokraus, niin siihen on sisään rakennettuna se, että poisto ei ole asiakkaan vastuulla, vaan omistajuus säilyy Roklalla sopimuskauden loppuun ja lopulta myös sitten, kun laite poistetaan käytöstä. Mutta tässä oli ensimmäinen osuus tästä luennosta teolliset palvelut ja nähdään seuraavan osan parissa. Hei!